Tervetuloa Sydänliiton vapaaehtoisten toiminnan webinaariin. Minun nimeni on Paula Mäkelä ja toimin täällä Sydänliitossa vapaaehtoistoiminnan asiantuntijana. Ja sitten meillä on paikalla Heli Kotiranta, toimin koordinaattorina täällä Sydänliitossa. Ja sitten meillä on paikalla Keravan sydänyhdistyksessä Marjo Niinikoski. Niini Salo, anteeksi. Tervetuloa. Kiitos. Pieni hetki, saadaan meidän diat mukaan. Kyllä. Hyvä. Eli sen verran käytännön asioista vielä ja toimintatavoista, että meillä on tuolla toi chatti, niin me seuraillaan sitä, että mikäli teillä tulee jotain kysyttävää, niin kirjoittakaa sinne. Me käydään sitten aina välillä niitä lävitse ja lisäksi meillä on Marjo kertomassa ihan tästä yhdistystoiminnasta ja käytännöstä. Ja vapaaehtoistoiminta sydänyhdistyksessä, niin me on tärkeää, että kukaan sydänsairas ei jäisi yksin, sillä sydänsairaat eivät ole kadonneet minnekään tässä vuosien varrella. Ja sen takia meidän työ on edelleen todella tärkeää. Koska linjalla on varmasti myös sellaisia ihmisiä, jotka ei välttämättä ole niin tuttuja Sydänliiton kanssa, niin meidän järjestö on kolmiportainen. Meillä on paikallisyhdistyksiä, valtakunnallisia yhdistyksiä, sydänpiirejä ja sitten on itse kattojärjestö Suomen Sydänliitto ry. Me toimimme sydänterveyttä edistäen. Tosiaan tärkeää on, että mahdollisimman harva sairastuisi ja nimenomaan harvempi kuolisi ennenaikaisesti. Tällä hetkellä kohderyhmiä on korkeariskin henkilöt ja sairastuneet sekä heidän läheisensä, mutta sen lisäksi myös lapsiperheet. Sydänliitolla tosiaan on valtakunnallista, alueellista ja paikallista toimintaa ja voit liittyä jäseneksi paikalliseen sydänyhdistykseen tai valtakunnalliseen. Tässä sitten näkyy meidän toimintaa lukuina. Yli 200 sydänyhdistystä toimii ympäri Suomen. Meillä on yli 63 000 henkilöjäsentä ja kentältä löytyy yli 3 000 vapaaehtoista. Normaalina aikana siellä on noin 4500 tapahtumaa ja toki korona nyt on vähän verottanut pari viime vuoden aikana. Sitten, mitä on vapaaehtoistoiminta sydänyhdistyksessä? Eli päästään asiaan. Vapaaehtoistoimijana on ollut meille tosi tärkeä voimavara siinä paikallisen sydänyhdistyksen toiminnassa. Me siellä vapaaehtoistoiminnassa tehdään asioita yhdessä, osataan yhdessä ja siitä saadaan jokaiselle hyvää mieltä, tutustutaan siellä uusiin ihmisiin ja opitaan uutta. Yhdistyksestä löytyy erilaisia pieniä, kertaluontoisia ja satunnaisia tehtäviä ja sitten semmoisia isompia, pidempiaikaisia tehtäviä, joihin liittyy paljon vastuuta ja luottamusta. Vapaaehtoiset tekee sitä meidän koko Suomen sydäntyötä näkyväksi. Ja koska meillä on vapaaehtoinen paikalla, niin mä pyydän Marjaa tänne vähän kertomaan siitä, että minkä takia sä oot alun perin lähtenyt mukaan vapaaehtoistoimintaan sydänyhdistyksessä? No, minua oikeastaan pyydettiin, että mä olin vielä työelämässä silloin, kun minuun otettiin yhteyttä ja kysyttiin, että voisitko tulla sydänyhdistystoimintaan mukaan ja puhuttiin jo heti hallitustoiminnasta, mutta kun mä olin työssä, niin mä ajattelin, että no en nyt ole ihan varma siitä, enkä heti vastannut myöntävästi, mutta koska työskentelin silloin vielä terveydenhuollossa, niin joku oli semmoinen, että ajattelin, että mitä tekisin sen jälkeen, kun jään eläkkeelle ja ehkä haluaisin tehdä jotain semmoista kuitenkin tärkeää, vaikuttavaa kansanterveystyötä ja tässä oikeastaan oli se vastaus, että jonkin aikaa mietittyä, niin vastasin myöntävästi ja sillä tiellä olen, enkä ole sitä katunut, että kyllä tämä toiminta on ollut aivan mahtavaa. Hienoa. Tähän tosiaan liittyykin sitten nämä erilaiset vapaaehtoisroolit.
roolit myös. Eli vapaaehtoisten roolit määrittyy osittain yhdistyksen tarpeiden ja resurssien mukaan, eli sen paikallisen yhdistyksen siellä omalla alueella. Sitten toisaalta siellä on ne mukana aina toiminnassa ne vapaaehtoistoimijoiden omat mielenkiinnon kohteet. Eli ne asiat, mistä on itse kiinnostunut ja mistä osaa kertoa ja haluaa kertoa ihmisille. Roolit on aina vastavuoroisia, eli kun anna, niin saat myös itsellesi. Ja Sydänyhdistyksessä on tosiaan tarjolla monenlaisia erilaisia rooleja. Siellä on tehtäviä, joissa on enemmän tai vähemmän vastuuta. Siellä on tehtäviä, missä osaamisen tarve vähän vaihtelee. Osassa se on tosi pientä ja sitten osassa tarvitaan vähän enemmän taitoja. Mä haluaisin taas kysyä Marjolta kysymyksen siitä, että miten te löydätte erilaisia vapaaehtoisia teidän yhdistykseen mukaan? No, mehän tietenkin yhdistyksessä tehdään tätä jäsenhankintaa ihan koko ajan. Eli pyydetään ihmisiä mukaan toimintaan erilaisissa tapahtumissa ja tilaisuuksissa ja kannustamme ja rohkaisemme, ja itse asiassa se edelleen sujuu, se uusien jäsenten mukaantulo, mutta sitten siinä, kun keskustellaan ihmisten kanssa, niin usein tulee esiin sit se, että mikä heitä juuri kiinnostaa tässä omassa tilanteessa ja siinä, että he tulee mukaan toimintaan, ja se on sellainen hyvä konsti, että kuuntelee ihmistä ja sitten itselle tulee mieleen, että mitähän meillä voisi olla sellaisia tehtäviä, mitä juuri tämä ihminen voisi tehdä. Ja kaikki ei toki halua näihin tämmöisiin vastuutehtäviin, mutta niitä on joukossa, että me pyydämme, ihan ehdotamme, että tuntuu siltä, että kiinnostaisiko tämmöinen asia. Ja sitten toisaalta on myöskin henkilöitä, jotka itse kertoo, että mä voisin tulla ja voisinko pitää vaikka taukojumppaa jossain tilaisuudessa, niin ne on tosi iloisia kohtaamisia. Ja sitten tietysti kyllähän semmoistakin tapahtuu, että sitten ihan jotain ihmistä aletaan vähän niin kuin kuten itsellenikin kävi, että useamman kerran kun pyytää, niin ihminen sitten kuitenkin haluaa tulla mukaan. Et siinä on monta konstia, mutta tietenkin sitten se minkälaisiin tehtäviin, niin sitä sitten joudutaan vielä yhdessä miettimään. Mutta esimerkiksi jäseniloissa kerromme siitä, että mitä meillä voi tehdä, minkälaisia tehtäviä meillä on, minkälaisia mahdollisuuksia tulla mukaan. Ja toki siitäkin, että kyllä tämä vapaaehtoistoiminta kuitenkin tuottaa myöskin sitten itselle iloa, että kannattaa harkita sitä. Kiitos. Ja seuraavaksi sitten meillä onkin tuolla kolme tämmöistä niin kuin isompaa roolia, jossa on niin kuin aika monipuolisesti asioita. Meillä on nettisivuilla kerrottu näistä asioista, niistä tulee vähän myöhemmin Heli kertoo tarkemmin, mutta että meillä on liikunnan vapaaehtoisia ja siellä voi olla vaikka liikunnan vastuuhenkilöitä, jotka sitten isommassa määrin tekee sitä liikuntaan liittyvää työtä. Mutta monessa yhdistyksessä, kun tämä liikunta on ihan osa perustoimintaa, niin siellä on helppo järjestää ryhmiä ja olla liikunnalla mukana sitten erilaisissa tapahtumissa. Liikunnan vapaaehtoiset totta kai korostavat myös sitä positiivista ja isosta asennetta liikuntaan, joka välillä voi olla niin kuin aika haastavaakin sairastumisen jälkeen se liikkumaan lähteminen, niin sieltä omasta yhdistyksestä voi siihenkin saada kannustusta liikuntaan ihmisten avulla. Ja tärkeää on, että nautitaan siitä liikkumisesta. Sen lisäksi meillä on ruokatoiminnan vapaaehtoisia, ja sielläkin on isompana roolina ruokavastaavan tehtävä, mutta sitten on myös monia pienempiäkin rooleja. Voi olla tapahtumissa tai erilaisissa tempauksissa mukana järjestämässä niitä. Ruokatoiminnan vapaaehtoiset välittää tietysti tietoa tästä terveellisestä ravitsemuksesta ja voivat vaikka niissä tapahtumissa osallistua ruokalujen järjestämiseen. Lisäksi he kokoontuvat monesti muiden yhdistysten ruokatoiminnan vapaaehtoisten kanssa ja jakavat sitten sitä tietoa ja kokemuksia omasta tehtävästä. Kaikkein tunnetuin tämmöinen vapaaehtoistoiminnan muoto on tietysti vertaistukitoiminnan vapaaehtoinen. Ja vertaistuki perustuu nimenomaan kokemusten jakamiseen. Että vertaistukihenkilöt ovat
pääsääntöisesti itse sairastuneet sydänsairauteen tai ovat heidän läheisiään. He on yleensä aina koulutettuja ja tähän tehtävään toimivat kuuntelijoina ja rohkaisijoina, tiedon välittäjinä sairastuneille ja heidän läheisilleen. Sitten meillä on myös vapaaehtoiset, jotka toimii luottamustehtävissä yhdistyksessä. He voi olla hallituksen jäseniä. He voi tehdä yhteistyötä hallituksen jäsenten kanssa. Näissä luottamustoimitehtävissä niin niissä on monesti erityisvastuita ja sitten siellä on myös sen mukaisesti niin kuin enemmän vaikuttamismahdollisuuksia siihen, että miten se yhdistyksen toiminta tapahtuu, miten se määritellään, miten se sit loppujen lopuksi toteutetaan. On monia tapoja lähteä mukaan näihin kaikkiin meidän erilaisiin rooleihin. Rooleja myös enemmän. On pienempiä, semmoisia niin kuin kertaluontoisempia rooleja, joita ei välttämättä näistä meidän tyypittelyistä löydy. Mutta jos haluaisi esimerkiksi tähän luottamustehtäviin lähteä, niin varajäsenyys on aika semmoinen hyvä. Hallituksen varajäsenyys on hyvä semmoinen astinlauta, mitä kautta pääsee mukaan hallituksen toimintaan ja näkemään sitä toimintaa enemmän. Marjo, mä voisin kutsua sinut taas vastaamaan kysymykseen. Miten te jaatte tämmöisiä tehtäviä teidän yhdistyksessä? Teillä on paljon vapaaehtoisia, jotka kaikki toimii vähän eri tonteilla ja eri rooleissa. Joo, no hallitustyöskentely on tietenkin se semmoinen iso, että hallitus on kuitenkin semmoinen moottori, joka sitten sitä yhdistystä vie eteenpäin, niin siellä katsotaan se, että mikä on ihmisen mielenkiinto ja sitten toisaalta osaaminen, että sillähän on valtava arvo, jos ihminen voi antaa omaa osaamistaan, mikä hänelle on kertynyt elämän varrella, niin sitten yhteiseksi hyväksi Et se on aika luontevasti syntynyt, että ihmiset, joilla on talousosaamista, he toimii rahastonhoitajana tai taloudenhoitajana. Ja sitten on tämmöisiä, jotka on liikunta-asioista. Meillä on sitten liikunta vastaava hallituksessa ja toki sihteeri on tärkeä ja tiedottamisvastuu. Et meillä on oikeastaan semmoinen yksituumaisuus, että yhdessä niitä mietitään ja kuitenkin se, että tehtävät ei tulisi liian raskaiksi kenellekään. Et meillä on semmoinen yhteinen tavallaan suunta ja jaetaan niitä tehtäviä ja autetaan toisiamme. Ja se on ehkä sitä parasta, se yhdessä tekeminen. Ja toki sitten tämmöiset hallituksen ulkopuoliset tehtävät, niin niistä sitten on juuri niin kuin oli puhetta, että ne voi olla kertaluontoisia tai sitten ne voi olla tämmöisiä toistuvia. Mutta aina niin, että mennään niin kuin ilolla ja semmoisella positiivisella asenteella, että ei ketään pakoteta ja se tuntuu kyllä parhaalta tavalta jakaa niitä tehtäviä. Kyllä. Ja ei tarvitse tosiaan olla liikunnan ammattilainen. Ei todellakaan. Järjestämään liikuntatoimintaa yhdistyksessä. Tästä päästään hyvin aasinsillan kautta siihen tukeen. Eli kaikille vapaaehtoistoimijoille on tarjolla tukea. Tukea on monenlaista. Ja tosiaan vapaaehtoisten tukeminen on toiminnan yksi kulmakivistä, että tosiaan henkilö, joka haluaa lähteä mukaan vapaaehtoistoimintaan, myös saa sitten siihen tehtäväänsä riittävästi tietoa ja tukea niin kuin sieltä omasta yhdistyksestä tai piiristä. Ja yhtenä tämmöisenä selkeänä tukimuotona meillä on yhdistyskoulutukset. Niitä järjestetään niin Sydänliiton kuin piirienkin toimesta ja totta kai yhdistykset voi omiakin niin kuin koulutuksia sen oman tarpeensa mukaan järjestää. Mutta Sydänliitolta löytyy muun muassa tämmöinen vertaistukijoiden peruskoulutus ja siitä saa myös niin kuin itselleen todistuksen. Sydänliitto järjestää myös tämmöisiä ryhmänohjaajakoulutuksia ja sen on tarkoitettu sydänyhdistyksen ryhmäohjaajille tai sitten semmoisesta toiminnasta kiinnostuneille henkilöille. Sydänpiireillä on monenlaisia yhdistyskoulutuksia ja viime vuonnahan Sydänliiton nettisivut uudistuivat, niin muun muassa niihin on ollut omia verkkosivukoulutuksia. Koulutustarpeista saa tietysti tietoa ja kiinnostuksesta, mikä
on sinulla itselläsi koulutuksia kohtaan, niin omasta yhdistyksestä tietoa, piiristä ja voi olla myös Sydänliittoon yhteydessä. Kyllä. Tuki löytyy aina läheltä. Näin koulutuksia lukuun ottamatta, niin oma sydänyhdistys järjestää myös erilaista tukea. Oman alueen sydänpiiri on aina sen sydänyhdistys ja sydänpiiri on aina se lähitukiverkosto. Ja on aina siellä tukemassa sitä vapaaehtoistoimijaa. Me ollaan tehty kyselyitä vapaaehtoisille, muun muassa aina pari vuoden välein tehdään iso kysely vapaaehtoisille, josta on tullut ilmi se, että se tuki tulee aina siitä omasta lähiyhteisöstä ja niin kuin ensimmäisenä. Ja se on ne muut yhdistystoimijat, kaikki ne roolit, mistä me puhuimme, niin niissä kaikissa rooleissa toimivat vapaaehtoistyöntekijät, niin ne muodostaa semmoisen ison, ihanan tuen verkoston. Sieltä piiriltä tulee kuten niin kuin tällaista koulutusta ja sitä kautta tukea, mutta myös ihan niin kuin jutteluapua ja tukea näihin arjen ongelmiin yhdistystoiminnassa. Muun muassa vertaistukihenkilöillä on välillä ihan omiakin tapaamisia ja siellä voi sitten jakaa niitä kokemuksia ja niin kuin vinkkejä siitä toiminnan niin kuin muodoista. Kyllä. Meillä on tietysti tukea myös netissä. Jos on kiinnostunut tästä vapaaehtoisuudesta eikä vielä ole, täällä voi olla linjoilla, meillä on 56 linjoilla, niin voi olla, että sieltä löytyy jokunen ihminen, joka on tullut ihan vaan kiinnostuneena tänne kuuntelemaan, että mitä se vapaaehtoisuus on, niin tutustu tänne Tule vapaaehtoiseksi sivustoon. Tuosta löytyy linkki ja googlettamalla löytyy myös lisää tietoa siitä. Eli sitä kautta pääsee katsomaan noita ruokatoiminnan, liikunnan ja vertaistukitoiminnan rooleja ja sitä tukea, mitä näihin rooleihin tuolta netistä löytyy. Sitten jos yhtään kiinnostaa yhdistyspalvelu, niin sieltä löytyy myös paljon tukea näihin tähän ruokatoimintaan liittyen, liikuntatoimintaan, vertaistukitoimintaan liittyen, mutta sitten meidän yhdistysaktiiveille ylipäätään löytyy sieltä ajankohtaista tietoa sieltä yhdistyspalvelusta. Se on kotipesä kaikelle ajankohtaiselle uutiselle ja tapahtumalle. Ja me tosiaan toivotaan, että on kiinnostunut vapaaehtoista. Lähtee vähän kiertämään. Niin, mikäli on kiinnostunut vapaaehtoistoiminnasta, niin ottaa siihen lähimpään paikallisyhdistykseen tai piiriin tai valtakunnalliseen järjestöön yhteyttä. Voitte joko noiden nettisivujen kautta tai vaikka laittamalla viestiä jäsenpalvelu@sydänliitto.fi. Kyllä. Marjo, me pyydetään sinua taas valokeilaan keskustelemaan lisää. Tukeen liittyy vahvasti tämä yhdistyksen ilmapiiri. Minkälainen ilmapiiri teillä on Keravan sydänyhdistyksessä? No kyllä minusta Keravan sydänyhdistyksen ilmapiiri on todella hyvä. Ja sen pitää semmoinen ollakin juuri siitä syystä, että kaikki toimii vapaaehtoisesti ja jotta me jaksamme sitä tehdä, niin meillä pitää olla sillä tavalla helppoa ja mukavaa olla yhdessä. Ja se kyllä minun mielestä toteutuu meille. Ja myöskin sitten pidetään tärkeänä sitä, että tämä hyvä ilmapiiri myöskin välittyy sinne jäsenistöön. Et tavallaan tämmöisessä pikkukaupungissa Kerava, niin kyllähän se puskaradio siellä parhaiten niitä uusia jäseniä meille tuottaa. Ja todellakin se, että sydänyhdistystoiminnassa on mukavaa ja positiivista, sieltä saa myöskin sitä tukea ja tarvitsemaansa apua, niin se on tärkeää sekä jäsenistön keskuudessa hyvä ilmapiiri, että toki sitten vapaaehtoistoimijoiden keskuudessa. Näin ajattelen. Miten teillä annetaan tukea teidän vapaaehtoistoimijoille? No tietenkin, niin kuin tässä oli puhetta, että vertaistukeahan me saadaan sitten tavallaan
piirin kautta. Et piiri kouluttaa kyllä todella paljon ja antaa sitä tukea ja apua ihan kaikenlaiseen toimintaan. Ja toki sitten myöskin tämä sydänliitto. Et sen varassahan me toimitaan. Ja sitten tietysti meillä on omaa tämmöistä niinku vapaaehtoisten kesken tämmöistä vertaistukea tai vertaiskeskustelua ja tämmöistä tunteiden jakamista. Että ihan omassa porukassa ja sitten piirin kanssa. Kuulostaa siltä, että se hyvä ilmapiiri ja keskusteleva ilmapiiri on nimenomaan siinä keskiössä. Kyllä. Miten teillä sitten tässä niin kuin koronan aikana on? Onko tullut jotain uusia juttuja tähän vertaistukeen? No koronan aika tietysti oli aluksi vaikea, että me ei oikein tiedetty, että miten me nyt sitten pidetään yhteyttä näihin jäseniin, ja eihän se kovin helppoa ollut. Yksi puhelinkierros käytiin sitten silloin ihan ensimmäisenä keväänä, että yritettiin soittaa jäsenille, jaettiin se niin kuin puhelinnumerot ja hallituksen jäsenten kesken, ja soiteltiin heille, se oli aika merkittävä, että silloin ihmiset koki, että heistä välitetään. Mutta sitten erilaisilla ulkoilmatapahtumilla. Kyllähän piiri antoi meille vinkkejä ja kyllä me yritettiin kaikin tavoin sit pitää sitä yhteyttä, mutta olihan siellä vaikeita hetkiä. Ja nyt tässä muistan, että sitten viime syksynä, kun saatiin ihan luvan perästä kokoontua, niin se oli kyllä aika vaikuttavaa sitten se kohtaaminen, että näki, että ihmiset oli kaivanneet kyllä toisiansa. Ja sitten tietenkin vielä meidän vapaaehtoisten toimijoiden kesken ja nimenomaan hallituksen sisällä, niin meillä on tämmöinen WhatsApp-ryhmä, jossa käymme tämmöistä keskustelua keskenämme vähän sitten muistakin asioista kuin ihan tämmöisistä hallitusasioista. Ja sitten meillä on vielä tämmöinen juuri perustettu tämmöinen Teams-ryhmä, joka on tämmöinen iltakahvirupatteluhetki, että juodaan siinä yhdessä kahvia ja keskustellaan semmoisista vähän kevyemmistä asioista, mutta usein liittyvät juuri tähän sydän toimintaan, että mitä sitten seuraavaksi toteutamme. Kuulostaa tosi monipuoliselta ja erilaiselta tekemiseltä, että olette joutunut varmasti käyttämään mielikuvitusta, mutta te olette hyvin löytäneet uusia keinoja pitää yhteyttä ja niin kuin uutta toimintaa järjestää. Ja tästä, mitä kerrot, niin tulee hyvin esille se vastavuoroisuus vapaaehtoistyössä. Eli se, että vaikka tehdään vapaaehtoistyötä, niin siitä saa itselle myös jotain. Eli sen verkoston paikalliseen niin kuin yhteisöön ja ystäviin. Kyllä, se on tärkeä yhteisö, että sieltä on tullut ystäviä ja kavereita ja monenlaista mukavaa. Miten te ylläpidätte osaamista? Tuva vähän vielä, Marjo, tänne päin, niin kaikki meidän yleisössäkin näkee sen. Miten te ylläpidätte osaamista teidän yhdistyksen sisällä? No me sitten käytetään tietenkin näitä piirin ja liiton koulutuksia, että onhan nyt on paljon tullut tässä tätä verkkokoulutusta, ja tietysti aluksi niin tuntui siltä, että nyt me pudotaan ihan kokonaan, ettei tästä tule yhtään mitään, mutta sitten meillä on täällä Etelä-Suomen piirissä tämä Sydän 365-hanke, jossa sitten on meitä koulutettu käyttämään näitä verkkolaitteita, ja se on ollut kyllä aika iso apu. Ja sitä kautta me ollaan sitten vaan niin kuin välillä aina luovutettu ja sitten taas päätetty, että nostetaanpa hihat ylös, että kyllä me tässä pysytään mukana. Ja näin on päätetty ja on myöskin pysytty. Että tavallaan näiden koulutusten kautta. Ja sitten kun meille tulee uusia toimijoita, vapaaehtoisia, niin toki käytetään sitten juuri se tämän uuden ihmisen tehtävään tarvittava koulutus ja tuki, mitä voi saada. Esimerkiksi kiltajärjestelmä tai joku vastaava, niin sinne pyritään ihmisiä sitten ohjaamaan ja niitä käyttämään hyväksi. Kyllä. Niinhän löytyy niin kuin vinkkejä hyvin myös tuolta yhdistyspalvelusta. Kyllä. Tämän isossa osassa yhdistystoimintaa ja vapaaehtoistoimintaa on se osaamisen ylläpitäminen. Eli on todellakin tärkeää, että pysytään mukana. Marjo, siitä mitä sä oot puhunut, niin käy ilmi, että jäsenhankinta on iso osa tätä vapaaehtoistoiminnan ylläpitämistä siellä yhdistyksessä. Ja sitä kautta siihen jäsenhankintaan myös liittyy vahvasti tuo osaamisen ylläpitäminen, mitä olet maininnut.
Kyllä. Eli ihan selkeästi vaan semmoista rohkeutta siihen kysymiseen. Ja moni ihminen tulee mukaan pelkästään, kun heitä pyytää. Kyllä. Joo. Se on käytännössä todeksi havaittu. Mm. Me otettaisiin mielellään kysymyksiä myös meidän yleisöstä. Mm-hmm. Siellä näyttäisi olevan tällä hetkellä 56 ihmistä linjoilla. Onko teillä mitään kysymystä tästä vapaaehtoistoiminnasta Sydänyhdistyksessä? Täällä on jo ihanasti auttanut meidän piirien ihmiset. Kyllä, sydänyhteisön ihmiset ovat täällä vastanneet jo johonkin kysymyksiin, mutta odotetaan, jos saataisiin tästä vapaaehtoistoiminnasta myös kysymyksiä. Yksi tärkeä asia, mihin me Marja sulta vielä voitaisiin pyytää vastausta, on se, että miten te sitten tuotte sitä arvostusta vielä näihin teidän vapaaehtoisille. Mitenkä te huomioitte heitä? No kyllähän se kiitos-sana on semmoinen aika tärkeä, kun tehdään vapaaehtoistyötä, niin muistetaan kiittää. Se on todella tärkeää pienistäkin asioista. Mutta sitten kyllä me ihan huomioidaan toisiamme sillä tavalla, että muistetaan vähän syntymäpäiviä ja pienillä kukkasilla, pienillä lahjoilla ja tämmöisillä kahvitteluilla ja yhteisillä lounailla. Me muun muassa tarjoamme joululounaan aina kaikille meidän vapaaehtoisille ihan laajalla kirjolla, jotka ovat olleet mukana toiminnassa vuoden aikana, niin he saavat joululounaan sitten vähän joululahjaksi. Ja tietysti sitten pidempiaikaisesta toiminnasta, niin sitten näitä ansiomerkkejä anomme ja arvostamme suuresti kyllä näitä Sydänliiton pronssinen, hopeinen, kultainen ansiomerkki. Että ne on vähän sillä tavalla, että niiden kautta sitten haluamme kiittää semmoisista todella pidempiaikaisesta työstä, mutta joka päiväinen kiitos on se sana, jota käytämme paljon. Ja siellä näkyy, että joku noin. Täällä on kysymys siitä, miten toimintaan saa vireyttä silloin, kun on harvaksi asuttu alue. Välimatkat ovat pitkiä ja julkinen liikenne vähäistä, eikä kaikilla ole autoa. Toiminta on koettu sen takia haastavaksi. Ja siellä on myös maininta tuosta riittämättömyyden tunteesta. No. Tämä oli Marja Koukkula, joka kysyi. Tämä on just sellainen asia, mikä ollaan pohdittu itsekin, että miten tämmöisillä harvaan asutuilla alueilla voidaan tuoda ratkaisuja. Ja tässä kohtaa yksi vaihtoehto on toki nämä digitaaliset mahdollisuudet, että on muun muassa Teamsia tai Zoomia, mitä voi käyttää ja järjestää sitten niiden kautta palavereita tai just mitä Marjokin kertoi tuossa, että heillä on tämmöisiä digikahvitteluita, missä voi sitten vaikka vähän vapaamuotoisemminkin vertaistukea. Ja itsekin toimin tuolla vertaistukia, niin ollaan välillä sitten järjestetty vertaistuki-iltoja digitaalisesti, että tämmöisen nettiyhteyden kautta ja vaihdettu niitä kuulumisia. Et se on yksi ratkaisu, että sitten vähän harvemmin kasvokkain tavataan. Täältä tuleekin paljon kysymyksiä. Toinen ehkä, mitä voisi sanoa tuohon Marjan kysymykseen, on se, että tosiaan kun me puhuttiin näistä erilaisista rooleista ja mainittiin siellä se tavallaan sen toiminnan koko, niin riittämättömyyden tunne ehkä voi tulla siitäkin, että koitetaan järjestää jotain todella isoa, mutta kaikki vapaaehtoisuus on tosi tärkeää ja myös pienet semmoiset asiat, mitkä saattaa tuntua pieneltä, niin ne varsinkin, jos on semmoinen
niin kuin harvaksi asuttu alue, missä ei välttämättä ole kauheasti toimintaa, niin ne pienetkin asiat on ihmisillä siellä todella merkittäviä. Mm-hmm. Eli ei tarvi alkaa järjestämään niin kuin isoja tapahtumia, vaan aloittaa siitä, mihin itse pystyy ja riittää. Mm-hmm. Ja se on kaikki ihan rehellisesti ja sydämestä sanottuna, niin kaikki toiminta on oikeasti arvokasta myös sellainen pienempi toiminta, joka saattaa silti näyttäytyä ihmisille todella isona. Mm. Sitten katsotaanpas, onko tullut täältä luetaan lisää. Oliko täällä? Täällä oli välissä Erjan kysymys. Jos haluaisin tarjota työpanostani esimerkiksi tapahtumajärjestelyihin, kenen kannattaisi olla yhteydessä? No, Erjalle vinkkinä, että sydän.fi:stä löytää paikallisyhdistysten ja paikallisten piirien yhteystiedot. Ne löytyy myös Sydänlehdestä. Niin siihen, mikä on lähinnä, siihen kannattaa. Tai sitten, jos niin kun ei löydä sitä omaa läheisintä yhdistystä tai piiriä, niin meidän jäsenpalvelu auttaa tällaisissa asioissa, eli voi rohkeasti laittaa siihen jäsenpalvelu@sydänliitto.fi viestiä. Kyllä. Me pyritään aina etsimään, vaikka meille tulisi kysymyksiä tällaisia, mitkä lopulta kohdistuu sinne yhdistykseen tai piirille, niin pyritään aina laittamaan niitä kysymyksiä sitten eteenpäin. Marjo, haluaisit sä kans kommentoida? Joo, tähän vinkiksi, että jos tuntee jonkun ihmisen sieltä oman alueen sydänyhdistyksestä, niin ihan kenelle tahansa voi vinkata, että hei, mä olisin vähän kiinnostunut teidän toiminnasta, että voisinko jollakin tapaa saada lisätietoa tai tulla mukaan, niin ihan varmaan otetaan avosylin vastaan, että jokainen on tervetullut ja heti ruvetaan miettimään, että tuuppa johonkin meidän tilaisuuteen, kerrotaan sulle lisää tai että kuka tahansa sieltä alueelta. Mutta mä todella ymmärrän sen, että jos on pitkät matkat ja olen itsekin kuullut paljon tuolta muualta Suomesta, että se ei todellakaan ole helppoa ja siellä on erittäin suuri huoli tapahtumista ja toiminnoista, mutta juuri niin kuin tässä oli puhetta, niin Heli sanoi, että kaikki pienikin toiminta on mahdollista. Että meillä esimerkiksi ihan pieni esimerkki, että me valaistaan, kun on maailman sydänpäivä, niin me valaistaan meillä yksi sellainen koulurakennus sillä tavalla, että se valaistaan punaisella värivalolla vuorokaudeksi. Ja sitten vaan kirjoitetaan meidän tapahtumapalstalle, että tänään valaistaan maailman sydänpäivän kunniaksi meidän keuda tai oppilaitos. Niin tämmöinen voisi olla mahdollista missä vaan. Ja siitä tuli se me henki ja sydän asia esille. Näin on. Loistava vinkki. Sitten siellä on Marja-Leenalla. Marja-Leena antaa vinkkiä, että me nimitämme esimerkiksi joulupaketoijia ja pieniä eläkkeeräjiä keikkalaisiksi. Palkitseminen on kahvituksella ja jopa lounaalla, ja se on hyvin tärkeää. Samoin se kiitoksen sanominen, niin kuin tässä kompataan sitä Marjon sanomaa myös. Ilman keikkalaisia yhdistys ei toimi. Se on, Marja-Leena kirjoittaa Seinäjoelta siis näin, ja se on ihan totta, että siellä niiden keikkalaisten, näiden niin kuin kertaluontoisia vapaaehtoisia, niin heidän panos on hyvin tärkeä tämmöisissä varsinkin isommissa, mutta myös pienemmissä tapahtumissa. Kyllä. Toi joulupaketoijat on esimerkiksi kyllä hyvä esimerkki mun mielestä tämmöisestä, niin kuin, on. Mikä saattaa sitten myös avata oven siihen pitkäaikaisempaan toimintaan, että jos pääsee kokeilemaan jotain pientä asiaa, niin sit sieltä saattaa löytyä semmoinen kaveripiiri, jota pystyy sitten myös. Marjalta siihen äskeiseen kommenttiin, että valitettavasti kaikilla ei ole tietokoneita YMS, ja ovat vanhoja, eivätkä enää katso oppivansa käyttöä. Tällaisen sit toivoisin, että pystyisi, me puhumme välillä kisastudioista, kun sitten jos pystyy vaikka naapureiden kanssa tai semmoisessa pienessä yhteisössä, niin kun, että useampi henkilö on sen yhden koneen ääressä, niin pystyy tapaamaan. Monesti esimerkiksi meillä Sydänliitolla on luentoja, näitä webinaareja, joita voi katsella tallenteina. Mm. Esimerkiksi sen niin kuin
ihmisen kanssa, jolla ei ehkä sitten ole itsellään taitoa tai halua tai laitteita siihen, että pystyisi itse niitä katsomaan, niin silloin, jos pystyy vaikka kutsumaan hänet kotiin tältä luentoa katsomaan, niin sehän on semmoinen ehkä näennäisesti pieni teko, jossa syntyy sitä yhteisöllisyyttä. Kyllä. Anitta sieltä kommentoi, että on uusi jäsen, enkä vielä tiedä oikein mihin ryhtyisin. Sen vuoksi on hyvä ensin vähän tuumailla, mitä on tarjolla ja mikä itseä kiinnostaa. Työssäkäyvänä on ajankäytöllisesti vähän mietittävä, mihin on halukas osallistumaan ja sitoutumaan. Kunhan löydän sen oman jutun osallistumisen. Tämä on hienoa kuulla, Anitta. Kyllä. Ja tämmöiset on just semmoisia tapauksia, missä on ihanaa, jos yhdistys pystyy luomaan semmoisia pieniä asioita, mihin jokainen pystyy osallistumaan ja antamaan just sen panoksen, mitä itse haluaa antaa. Kyllä. Matti Kvist kysyy, miten Sydänliiton suunnitelma joustomalli palvelee hajaehtoisasuuden jäseniä? No tähän me ei lähdetä tällä kertaa, niin kun tämä joustomalli on sellainen asia, mitä sitten tuo meidän hallinto käyttää enemmänkin. Täällä on Mailalla on kommentti tähän meidän aikaisempaan kysymykseen, eli Maila antaa vähän vinkkiä siitä, että digipalvelut ja kimppakyydit, kerhon jalkautus haja-asutusalueille esimerkiksi sivukyliin, ja jonkin tapahtuman järjestäminen sinne, niin olisi hyviä tämmöisiä rohtoja siihen, mistä aiemmin keskusteltiin. Kyllä. Eli mun mielestä tässä tulee, kuten Paula sanoi, niin noin digipalvelut esille, mutta kimppakyydit on myös semmoinen asia, mitä kyllä ei mainittu. Se on ihanaa, jos joku, varsinkin niin kuin aiemmin sanottiin, jos on, asutaan pitkällä ja ei ole omaa autoa käytössä, linja-autot ei kulje, niin vapaaehtoistoimi voi olla sekin, että kerätään, järjestää sen kimppakyydin ja kerätään ihmiset johonkin tapahtumaan. Maritta Varis toteaa, että on kyllä todettava, että digijutut eivät ole ratkaisu harvaan asutun seudun toiminnalle. Laitteita osaamista puuttuu erittäin monelta. Toiminta kohdistuu siten vain niin harvoille ja valituille. Tämä voi varmasti pitää kyllä paikkansa. Ymmärrämme tämän. Mm. Tähän yksi, niin kuin mainittiin ne kisakatsomot, niin voisi olla sellainen ihmiset. Myös siinä tulee myös se sosiaalinen puoli sitten oikeasti esille. Monesti kun puhutaan digipalveluista, niin siinä ehkä jää ihmisiltä puuttumaan se ihmisten kohtaaminen ihan henkilökohtaisesti paikan päällä. Niin silloin, jos sen digipalvelun ympärille pystyy rakentamaan sen sosiaalisen kanssakäymisen ja sen ihmisten kohtaamisen sen yhdessä katsomisen avulla, niin siitä tulee kyllä paljon myös arvoa. Anitta vielä lisäksi kommentoi, että toimii siis Tampereella, eikä tunne toiminnassa mukana olevia ollenkaan vielä. Siellähän on niin kuin sydänsairaalalla toimipiste, niin siellä voi käydä ihan helposti vaikka käymässä. Kyllä, siellä on paikalla yleensä. Joo. Yhdistykseen aktiiveja myös. Ja ihan vinkkinä voin myös sanoa, että voi olla ihmisiin yhteydessä ihan puhelimitse, laittaa sähköpostia, kysyä, hei, milloin olisit seuraavan kerran jossain tapahtumassa paikalla. Silloin kun on jo tehnyt sen ensimmäisen askeleen siihen tutustumiseen, niin on helpompi myös lähteä mukaan niihin tapahtumiin ja tapaamaan ihmisiä. Täällä on vielä vähän kommenttia näistä digipalveluista. Siitä, että tietysti korona on vaikuttanut niin kuin kokoontumispaikkoihin, mutta sitten toisaalta se ehkä tämmöinen varmaan osaamisen puute, laitteiden puute tai halukkuuden puute niin estää niiden digipalveluiden käyttöä. Se on myös semmoinen asia, mistä me ehkä hieman sivuttiin tuota osaamisen tukemista siellä yhdistyksessä. Eli jos yhdistyksestä löytyy joku, joka on innokas tietokoneen käyttäjä, tai ei tarvitse olla edes ihan kauhean hyvä, voi osata vain ne perusasiat, niin se olisi tosi ihanaa ja hyödyllistä myös jakaa sitä sit siellä yhdistyksen sisällä ja rakentaa sitä osaamista. Tietysti tässä on niin kuin
ymmärrettävää, että esimerkiksi laitteiden puute niin tulee isoksi ongelmaksi. Näistä kannattaa olla myös sinne omaan piiriin päin yhteydessä ja kysellä, että onko siellä jotain ideoita, miten, tai siellä piirissä jotain niin kuin osaamista, että he pystyisivät rakentamaan sitten yhdistyksen omaa osaamista. Sitten siellä Maritta laittaa, että kylätapahtumat vaikka pienimuotoisena tavoittaa ehkä paremmin haja-asutusalueella ihmisiä. Totta. Kyllä. Tosiaan sitten siellä löytyy noi Tampereen sijaan yhdistyksen yhteystiedot. Kiitos sinne Tampereelle. Kyllä. Ja täällä tulee esille, Terttu tuo esille muiden yhdistysten avun. Tämä on tosi hyvä huomio. Yhdistysten välinen yhteistyö on semmoinen asia, millä pystytään sitten rakentamaan. Ehkä sieltä muista yhdistyksistä löytyy sitä osaamista, mitä kaivataan. Sieltä saa apua. Siellä pystyy tiedottamaan myös niin kuin keskenään muille ihmisille, joita sitten se toinen yhdistys tavoittaa. Yhteisten tilaisuuksien järjestäminen auttaa siinä, että jos ei tunnu siltä, että on ihmisiä, jotka olisi innokkaita järjestämään sen oman yhdistyksen tilaisuuksia, niin sitten laitetaan osaaminen yhteen ja järjestetään yhdessä tilaisuus. Meillä on sellaisia paikkoja, joissa tosiaan on sitten niin kuin useampi yhdistys tekee sitä yhteistyötä. Marjo, voisi kertoa vinkin tästä yhdistysyhteistyöstä. Tämä tuli nyt ihan niin kuin suoraan tilauksesta. Me olemme juuri viime viikolla tässä kolmen paikan lähellä olevan yhdistyksen kanssa päättäneet niin kuin kokoontua yhdessä ja miettiä juurikin tätä, että miten toisaalta rekrytoimme lisää vapaaehtoisia toimintaa ja miten niin kuin huomioimme heitä. Ja kenties sitten palkitsemme, että tämä oli semmoinen asia, jota me kaikki mietittiin ja sitten tuli semmoinen ihan jossain yhteydessä, että nyt perustettiin tämmöinen foorumi, jossa kokoonnumme ja mietimme tätä, niin tämä on varmaan monessa asiassa hyvä ajatus, tämä yhdistysten yhteinen tekeminen. Ja meillä on ollut muun muassa vertaistuki, itse asiassa on vieläkin seuraava vertaistukitapahtuma on semmoinen, tai vertaistukiryhmä, jossa on kolme yhdistystä yhdessä. Eli kaikki yhdistykset voivat lähettää asiakkaitaan sinne ja tavallaan sitten säästetään tietyllä tavalla resursseja, että se ei kuormita liikaa näitä vertaistukihenkilöitä, vaan he jakaa niitä vuoroja kolmen yhdistyksen kesken. Kyllä. Tämä on iso mahdollisuus, hienoa, kun se on huomattu. Kyllä. Sitten siellä oli. Marja kertoo, että heillä on ollut mahdollisuus hankkia videotykkiä ja tosiaan liiton verkkoluentoa, eli juuri se kisakatsoma, mistä puhuin, niin hienoa Marja, että olette päässeet järjestämään näitä. Kyllä. Tervetuloa Jaanalle mukaan toimintaa. Siellä oli tosiaan tulossa myös noita muitakin luentoja. Kyllä. Marja-Leena muistelee vähän vanhempaakin, että samalla tavalla on ennenkin kokoonnuttu kyläläisten kesken ja katsottu. Silloin on televisio, mutta nyt se tietokone kutsuu sitten katsomaan. Kyllä. Täältä näistä keskustelun kommenteista kumpuaa semmoinen, ihmisillä on niin kuin ratkaisuja muiden ongelmiin. Tulee ideoita paljon siitä, että miten näitä ongelmia voisi ratkaista. Tosi ihanaa nähdä. Tosi hienoja vinkkejä ja ideoita, joita voi niin kuin just tällaisissa tilaisuuksissa päästä niin kuin hyvinkin jakamaan. Meillä on uusia kommentteja tulossa, mutta ei ole vielä. Meillä on vielä hetkinen on aikaa. Kyllä. Joo. Laittakaa ehdottomasti niitä kommentteja sinne vielä lisää. Sen verran kerron, että tämän webinaarin jälkeen on teille tulossa sitten tämmöinen kysely parin päivän päästä, jossa sitten voitte vastailla ja kertoa niin kuin vähän mielipiteitä
miltä tällainen vapaaehtoistoiminnan webinaari kuulosti, ja sinne voi kaikkia muitakin lisäideoita kirjoitella. Kyllä. Täällä on Kaisulla kommentti, että he kutsuvat uudet jäsenet keskustelemaan yhdistystoiminnasta kahvikupposen ääreen. Se on todella hyvä tapa ja toiminta saada ensinnäkin niitä uusia jäseniä sinne tapaamaan ihmisiä. Ja myös hyvä vinkki siitä, että mitä tämmöistä tapahtumaa pystyy järjestämään ilman, että siihen tarvii ihan kauheasti valmistautua. Et pääsee tutustumaan siihen paikalliseen tai valtakunnallisen yhdistyksen toimintaan ja tosiaan niihin ihmisiin, jotka siellä on sitten järjestämässä, niin toi on erittäin hyvä tapa niitä uusia sitten, me puhumme välillä tällaisesta jäsenhuollosta, niin huoltaa sitä jäsenyyttä. Ja Terttu tuolla mainitsi aikaisemmin, että olimme pienielen keräyksessä ja meitä oli 4 hengen porukka. Oli tosi mukavaa olla mukana vuorollaan ja tehtiin sitten samalla tätä varainhankintaakin. Kyllä. Tässä näitä kommentteja lueskellessa niin on tullut tosiaan tästä vapaaehtoistoiminnasta esille myös se paikallisuus todella vahvasti. Eli jokaisella paikkakunnalla, niin kuin aiemmin tuolla sanottiinkin, niin on omanlaiset resurssit siihen, että minkälaisia tapahtumia pystyy järjestämään. Siellä varmasti löytyy myös jokunen uusi ihminen, jolla on muita kiinnostuksen kohteita. Siinä vaiheessa on tärkeää niin kuin pitää myös ovet avoinna niille uusille ideoille, että kaikki pääsee mukaan. Ja niin kuin Marjo aikaisemmin kertoi, niin pystyy rakentamaan sitä semmoista yhteisöllisyyttä ja ihanaa yhteistä tekemistä. Ja tosiaan sitä jäsenhankintaa on helppo tehdä sitten näissä erilaisissa tapahtumissakin. Että vaan rohkeasti kysymällä, että kiinnostaako ja tutustumalla uusiin ihmisiin, niin pääsee sitä tekemään. Meillä on aikaa vielä, mutta kysymykset alkaa olemaan aika lopuillaan. Vielä olisi jollain ehkä kysyttävää, kun katsotaan. Toistetaan tässä vielä tämä. Täältä tuli jokunen kysymys siitä, että miten pääsee mukaan siihen toimintaan, jos on uusi, jos ei vielä tunne ketään. Niin se tosiaan tapahtuu tätä kautta, että otetaan yhteyttä lähimpään paikallisyhdistykseen tai sitten sinne piiriin tai valtakunnalliseen jäsenjärjestöön. Eli siihen omaan porukkaan, jonka jäsen haluaa olla. Sitä kautta löytyy sitten se oma yhteisö, oma tekemisen porukka, missä voi alkaa toteuttaa tekemään vapaaehtoistoimintaa. Että nettisivuilta löytyy niitä yhteystietoja. Jokaisella yhdistyksellähän on omat sivunsa ja myös piireiltä löytyy omat sivut. Niin sieltä Marjalta hienot kiitokset tapaamista. Sain vahvistusta omille ajatuksille ja ideoille. Tämä on hienoa, Marja, kuulla. Ja mekin voitaisiin sanoa kiitoksemme ja ihanaa, että olette olleet tänään meidän mukana täällä linjoilla ja toivottavasti saitte tosiaan lisäideoita ja vinkkejä sinne omaan toimintaan ja tosiaan uusille ihmisille sitten vähän tietoa siitä, että mistä löytää ja mihinkä kannattaa olla yhteydessä. Kiitos. Kiitos. Kiitos kaikille. Moi moi. Hei hei. Haluatko me tulla Marjo kanssa vilkuttamaan? Joo, minunkin puolesta. Kiitos tästä ja hyvää, kiitos, Marja. Hyvää kevättä kaikille.